Dyksa dig jag hörst. 2020 box. Jos Clapton soittaa tunteita, mitä ruumin osa hän tiluttaa. Meikä ei tee räppiä, räppi tekee meikän. Fontsie minus fontsie, lihatiski minus liha. Oispa kaljaa, koira tuntis tilkuvaa. En pysty katsoa mitään giffiä taikka vilkkuvaa. Jatkolla joku Jannu Nussi sun spägät. Mitä huippu DJ tekis? Mitä huippu DJ tekis? Vaihtais biisin, Max vaihtais biisin. En revistä Jannua tukasta eteisessä, kun se tulee veskistä. Enkä kuiski sen korvaa vittu minigrippussi. Vittu se minigrippussi, saatana. Enkä kassitasta, enkä työnnä käytävää, enkä mene vessaan imuroimaan yksin. Max vaihdan biisin. Tärkeintä on empatia, mä patia ja tiiä patiaa. Tärkeintä on empatia, mä patia ja tiiä patiaa. Koska mä huippu DJ ainakin joissain tilanteissa. Näen asiat niinku huippu DJ:t. Koen asiat niinku huippu DJ:t. Koska mä oon huippu DJ, en välts yleensä mut joskus. Potentiaalinen huippu DJ, koska Biska ja Lahti on myrskyisää. Osaan näyttää huippu DJ:ltä Alepan kassajonossa. R:llä ja Uffilla. Tärkeintä on empatia, pampatia ja rimpatiaa. Tai siis niinku kuvittelen itseni huippu DJ:ksi, kun erikoistilanne iskee päälle. Ketä vittua kiinnostaa, mitä Jeesus tekis? Jessuis nousuis. Mitä meitsi tekis? Huippu DJ haltsaa tilanteet. Tuo huippu DJ ei välts tuu tilanteita. Hyvä tilanne tajuu, miksaa huonosti. Naturalistinen, semikyyninen ihmiskuva. Mutta tää biisi ei käsittele DJ:tä, vaan monia muita asioita. Tosi paljon asioita. DJ on niinku metaflora C-rapusta, jota rahaa haluaa kaalia terminaalivaihe. Hän ei valitse musiikkia, musiikki valitsi hänet. Tärkeintä on empatia, pampatia ja rimpatia. Tärkeintä on empatia, pampatia ja rimpatia. Okay.